Tervetuloa Kiertotalouskaupassa webinaariin. Tänään meillä on superkiinnostavat asiantuntijat ja todella kiinnostava aihe. Eli se, että miten kiertotalous näkyisi kuluttajalle ja kaupan alalle nyt ja tulevaisuudessa. Meidän webinaarin kulku on sellainen, että aluksi meidän asiantuntijat kertovat pienet alustukset, jutellaan niistä hieman ja sitten lopuksi puhutaan enemmän tästä aiheesta. Te voitte laittaa pitkin tätä webinaaria kysymyksiä tuonne YouTube-kanavalle ja sitten me lopuksi nostetaan niitä myös tähän keskusteluun. Mä olen Julia Thorén, toimittaja, ja meillä on täällä vieraana Etika Oyn perustaja ja kiertotalouden asiantuntija Anne Raudeskoski. Sitten meillä on professori Eva Heiskanen Helsingin yliopiston kuluttajatutkimuskeskuksesta ja kiertotalous- ja verkkokauppayhtiö Emmi Clothing Companyn toimitusjohtaja Timo Huhtamäki. Kiitos paljon. Hei, aloitetaan Annen puheenvuorolla. Anne puhuu meille tänään siitä, että miltä kaupan ala voisi näyttää tulevaisuudessa. Kiitos. Jos lähdetään liikkeelle siitä, että mitä oikeastaan siellä kiertotalouden ytimessä on, niin me puhutaan paljon irtikytkennästä. Eli irtikytkennällä tarkoitetaan sitä, että me pyritään luomaan kestävää kasvua ja hyvinvointia, mutta irtikytketään se luonnonresurssien ja neitsytraaka-aineiden käytöstä. Ja nyt jos me mietitään esimerkiksi Suomella on kiertotaloustavoitteet ja niissä myöskin pyritään irtikytkentää. Ja sitten kun mietitään tätä kaupan alaa, niin kaupalla on tosi tärkeä rooli tällaisen kiertotalouselämäntyylin mahdollistajana. Ja oikeastaan ajattelisin, että kaupan alalla voitaisiin lähteä visioimaan tällaista tavaroiden kierrossa pitämistä yhdessä asiakkaiden kanssa. Eli haastasin ja lämpimästi kannustaisin miettimään tällaisia palveluekosysteemejä, eli elinkaariajatteluun perustuvaa toimintaa. Ja oikeastaan mietitään sitä, että nyt kun se perustuu tällaiseen ota, käytä tai oikeastaan myy, käytä, heitä pois malliin, niin mitä jos meillä jatkossa olisikin tällaisia tuoteekosysteemejä, eli jossa oikeastaan, vaihdan täältä kuvaa, niin mietitään tällaisen näkymän kautta. Eli uudelleen myynti ja tuotepalveluna sen ihan perinteisen myynnin ohella, mutta ihan yhtä lailla siellä voisi olla huolto, korjaus, kunnostuspalveluita. Ja kun mietitään tätä vähähiilistä kiertotalouselämäntyyliä, niin kaupalla on niin merkittävä rooli siinä. Mietitään Suomen päästöjä ja suomalaisten päästöjä, niin kulutusperäisistä päästöistä suurin osa, yli 80%, syntyy kotitalouksissa. Eli silloin me voitaisiin lähteä tukemaan näillä uusilla kiertotalouden toimintamalleilla tämän tyyppistä ikään kuin ihan uudenlaista mallia. Ja meillä on tällainen hanke menossa kiertotalous kuluttajakaupassa. Siinä on YMMI, TEM ja Kaupan liitto hyvin tiiviissä yhteistyössä heidän kanssaan ja sitten yhdessä kaupan alan toimijoiden kanssa ollaan visioitu, että miltä tällainen ekosysteemi voisi näyttää. Miten sitä saadaan kehitettyä ja mitä ikään kuin parametreja tarvitaan, jotta me päästään siitä pelkästä ikään kuin tuotteen myymisestä tällaiseen palveluajatteluun. Eli puhutaan paljon tällaisesta tuotepalveluna toimintamallista. Ja tässä on ihan valtavasti mahdollisuuksia. Tämä aika toiseen asemaan myöskin asettaa sen ikään kuin kuluttaja- tai asiakassuhteen. Eli minkä tyyppistä ikään kuin sellaisen yksisuuntaisen suoran yhteen ostotapahtumaan perustuvan tapahtuman sijaan voitaisiin lähteä miettimään tämmöistä kehämäistä jatkuvaa asiakassuhdetta, jossa voidaan olla sen asiakkaan kanssa ikään kuin dialogissa koko ajan ja tukea tällaista uutta
vähähiilistä kiertotalouselämäntyyliä. Ja tietysti meillä on paljon tähän liittyy EUn kestävä tuotepolitiikka, siitä puhutaan varmasti vähän myöhemmin. Eli niitä insentiivejä ikään kuin ja sitä markkinaympäristön muutosta, minkä takia tämän tyyppiseen visioon kannattaa lähteä tarttumaan aktiivisesti, niin on paljon olemassa. Ja siinä on hyvin, kun miettii sitä kaupan roolia, niin siellä on tosi monta tarttumapintaa ikään kuin mitä kautta lähteä tähän tällaiseen niin kuin ekosysteemiajatteluun. Se ei ole tuttua kaupan alalla. Ehkä sanoisin näin, että siellä on toimittu ikään kuin yksin, mutta mahdollisuuksia on valtavasti. Ja toki on tähän loppuun vielä sanottava se, että paljon tapahtuu kaupan alalla. Eli siellä on jo paljon tällaista kiertotaloustoimintamallia. Mutta sellainen niin iso systeemisempi muutos, missä tämän kuvan mukaisesti toimittaisiin ja ikään kuin olisi tasavertaisessa asemassa tällaisen niin kuin uuden tuotteen myynnin kanssa. Nämä palvelut, uudelleenmyynti, tuotteiden takaisinotto, niin siihen on vielä matkaa. Ja sen toivon ja näen myöskin, että se kyllä lähtee niin kuin kiihtyy lumipallomaisesti tästä eteenpäin. Tosi kiinnostavaa. No viedään tämä ihan niin kuin tosi konkreettiselle tasolle. Eli millaisia kaikki kiertotalouksen bisneksiä ja palveluita meillä on jo olemassa, mitä tällaiset ihan peruspulliaiskuluttajat, niin kuin vaikka minä, voi käyttää tällä hetkellä? No vaatelainaamat on yksi hyvä esimerkki. Niitä meillä on ollut jo tosi pitkään. Sitten jos miettii ihan toista, esimerkiksi Swapi, hyvin kiinnostava muutamassa vuodessa nollasta yli 100 miljoonaa liikevaihto. Eli ovat kehittäneet puhelinten, iPhoneen korjausteknologiaa itse niin, että ovat saaneet siitä kannattavaa bisnestä. Sitten muita esimerkkejä, vaikkapa Finnish Design Shopin Frankly, eli he perustivat tällaisen käytetyn designin markkinapaikan, kuratoidun markkinapaikan. Suutarit, niitä ei ole ehkä ajateltu, että ne on kiertotalouden ikään kuin palveluntuottajia, mutta äärimmäisen olennainen ja tärkeä rooli. Joo. Heilläkin. No onko jotain sellaisia, mitä ihmiset ei tunnista, että tämä onkin kiertotalouden palvelu? No ehkä suutarit saattaisi olla sellainen, että ahaa, tämä on tämmöinen, koska kiertotalous on vielä vähän ehkä sellainen muodikas sana, mutta suutarit meillä on ollut olemassa varmaan vuosisatoja. Kyllä, suutareita on ollut iät ja ajat. Mä ehkä itse ajattelen niin, että rakkaalla lapsella on monta nimeä, eikä sillä ehkä ole niin kuin tavallaan sen kuluttajan näkökulmasta ei ole niin olennaista, että tunnistaako hän se, että tämä on kiertotalouden palvelu. Että mä ajattelen, että se tärkeämpi tavoite on se, että se mielenmaisema muuttuu, että haluan kuluttaa kestävästi, haluan ehkä vähentää tai tarkastella kulutustani ja haluan löytää sellaisia palveluita, jotka voi pitää sitä mun tuotetta mulla käytössä pidempään. Entä tuleeko teille kenellekään mieleen ulkomailta jotain tällaisia bisnesmalleja, joita voisi ehkä tuoda Suomeen? No ainakin toi Bundles on hyvä esimerkki tällaisesta, jos mietitään sitten kodinkonepuolta, niin siellä Suomessa ehkä vähemmän on lähdetty vielä kiertotalouden bisnesmalleihin tai tällaisiin ikään kuin palvelumalleihin. Mutta Bundles tosiaan tarjoaa pesukonetta palveluna. Ja siinä myöskin se kuukausimaksu perustuu käyttökertoihin. Eli pyritään myöskin sillä maksulogiikalla suitsimaan turhaa pyykkäystä. Ja sitten voi saada vielä alennusta siitä, että jos peset 40, 60 sijaan, niin silloin saat sun kuukausimaksu onkin vähäisempi. Joo. Sitten puhuit aikaisemmin siitä Retunasta. Kyllä. En ole käynyt siellä, mutta tuli se heti sellainen olo, että mä haluan käydä. Joo, niin mullekin. Mä en ole käynyt siellä. Se on musta mahtavaa ja hyvä, kun toit sen esille, koska just kun puhuin siitä ekosysteemistä, niin se on hieno esimerkki siitä, että miten tällainen ekosysteemi on Selitä saatu vielä, aina. mikä se on. Kerron. Eli Retuna on ostoskeskus, jossa kaikki
tavara on ikään kuin käytettyä tai vastuullisesti tuotettua, mutta eli siellä siis on lähdetty luomaan tämmöinen hieno konsepti siitä, että sä voit ostaa jo kerran kierrossa ollutta tavaraa. Siellä on myöskin paljon erilaisia palveluita. Siellä on tuotu eri toimijat yhteen. Ihan mahtava ikään kuin kokemus tarjota sille asiakkaalle. Ne tekee yhteistyötä hotellien kanssa. Siellä on pyörien vuokrausta ja siellä on korjauspalveluita. Eli sä voit tuoda sinne sun tavarat, saada ne myyntiin, kuluttaa jo sitä kertaalleen kierrossa ollutta tavaraa, korjata, fiksata, tuunata, kunnostaa. Elikkä pyritään luomaan sen tyyppinen kiinnostava ja imuttava palvelukonsepti, että voidaan saada tästä ikään kuin kiertotalous elämäntyylistä houkutteleva ja oikeasti vaihtoehto sillä, että hei, et menenkö perinteiseen ostariin vai menenkö sitten retuunaan. Eikö tämä ollut Tukholmassa? Tämä ei ole Tukholmassa nyt. Malmössä. Okei, no kiitos. Pitää ensi kesän reissulla käydä siellä. Kyllä. Siellä sitten, koska toi kuulostaa tosi kiinnostavalta. Redissähän on täällä Helsingissä, se on niin kuin pieni keskittymä, että on vierekkäin paljon, niin kuin on Fidaa ja Uffia ja tällaisia. Ja se on tosi kivasti silleen metro-ovien vieressä, niin itse käyn siellä melkein niin kuin aina kun menen metrolla, niin äkkiä käyn katsomassa, että jos mä etsin vaikka lapselle jotain kumppareita, niin jos täältä nyt sattuisi löytymään, niin tommosia, että se helpottaa nimenomaan kuluttajaa, jos se on laitettu samaan paikkaan monia kauppoja. Ja toi on musta hieno ekosysteemialoite, että mä toivon, että se vielä lähtee siitä kasvamaan ja laajenemaan ja kukoistamaan. Joo. No mutta niin kuin bisnestä olisi otettavaksi täältä, että terveisiä kaupan alalle, että on paljon mahdollisuuksia uusille yrityksille, mutta ennen kaikkea myös sellaisille vanhoille jäteille muuttaa sitä omaa bisneslogiikkaansa. Seuraavaksi Anne kertoo meille siitä, että mitä kaikkea kiertotalous tarkoittaa kierrätyksen lisäksi, eli puhutaan korjaamisesta. Yes, kiitoksia. Todella hyvä ja ehkä palaisin tuohon Annen kuvaan toisessa muodossa. Eli tässä on sama kuva toisella tavalla esitettynä, jossa tavallaan juuri toi, mitä sä sanoit Anne, on ytimessä, on nyt tässä niin hierarkian korkeimmalla tasolla. Eli tavallaan meidän pitäisi käsitellä materiaaleja, joista ennen käytettiin termiä jäte, tämmöisellä hierarkialla, jos ensisijaisesti vältetään jätteiden syntymistä, uudelleen käytetään tuotteita ihan tuotteina, korjataan ja yhteiskäytetään juuri kuten Anne sanoi. Ja sitten kun näin ei voida tehdä, niin sitten kierrätetään materiaalia ja sitten otetaan energia talteen mahdollisesti, jos ei materiaalia voi enää kierrättää. Ja tämähän on aivan briljantti idea vähän niin kuin samoilla linjoilla kuin Anne, että näin pitäisikin talous järjestää. Ja jos kysytään kuluttajilta, mitä toivotaan, niin pitkäikäisemmät tuotteet, korjattavat tuotteet varmasti saavuttaa niin kuin kaikkien suosion. Se on niin kuin ympäristöteko, joka ei jaa ihmisiä puolueen rajojen yli. Se on todella suosittu ajatus, mutta se ei näy kovin paljon. Ihmiset, jotka on mun ikäisiä, on oikeastaan nähnyt, kuinka kaikki korjauspalvelut on hiipuneet vuodesta vuoteen. Meillä on yhä vähemmän suutariliikkeet, niitä ei ole missään tapauksessa joka kuntaan Suomessa. Meillä on yhä vähemmän kodinkonekorjaamoja. Ja meillä on hyvin vähän mitään, joka näyttäisi, että me voidaan esimerkiksi korjata tuotteita. Samanaikaisesti ihmisten niin omat taidot korjaamisessa on myöskin hiipunut. Meillä on yhä vähemmän korjaamista koulussa. Jos ja aikaa voin kertoa, miten minulle on opetettu korjaamista koulussa, mutta jätetään se nyt toistaiseksi vielä. Eli tätä on niin vähän vaikea kuvitella isossa mittakaavassa. Ja jos ajatellaan tätä niin kuluttajamarkkinoiden historiaa, niin korjaamista on oikeastaan aktiivisesti pyritty ehkäisemään. Olet maksanut itsesi kipeäksi jostakin puhelimesta, jota et saa avata itse, et saa korjata itse, johon ei ole varauksia helposti saatavilla kenellekään muulle kuin erilaisille valtuutetuille korjaajille. Ja sitten kun olet käyttänyt sitä pari vuotta, niin se lakkaa toimimasta, koska siihen ei saa päivityksiä.
Ja tämä on asia, johon tosiaan tämä EUn kestävä tuotepolitiikka on puuttumassa. Vähitellen, vähän liiankin hitaasti, mutta se on sieltä tulossa ja se luo niitä edellytyksiä asioiden korjattavuudelle. Mutta sitten se toinen kysymys on se, että löytyykö meiltä palveluja, löytyykö meiltä ikään kuin sitä orientaatiota, osaamista, jota tämmöinen korjaustalouteen siirtyminen edellyttäisi. Kiitos Eva. No mitä kaikkia tällaisia systeemin kannalta isoja haasteita meillä on tämän kiertotalouden edesauttamisessa? No jos me ajatellaan tätä korjattavuutta, joka tosiaan on se asia, jota meidän pitäisi ja korjaamista edistää, niin siinä on todella paljon haasteita, koska me ollaan päästetty tämä ekosysteemi, josta Anne puhui, hiipumaan ja ikään kuin näivettymään. Ja semmoisen, joka on ikään kuin lasku-uralla uudelleen nostaminen niin tarpeellista kuin se olisikin, niin ei ole ihan helppoa. Eli meidän pitää satsata meidän pitää satsata siihen kysynnän luomiseen, mutta samanaikaisesti nyt niihin korjauspalveluihin. Eli tavallaan siinä korjaamisessa on ne korjattavat tuotteet, ne kuluttajat, jotka haluavat korjata ja sitten usein, koska he eivät ihan omin voimin siihen kykene, niin sitten tarvitaan niitä korjauspalveluja. Ja nyt ne korjauspalvelut on tässä ekosysteemissä aika pahasti hiipuneet, niin tarvittaisiin nyt sitten tukea niille. Ja ongelma on se, että uusien tuotteiden valmistaminen on ollut se dominantti liiketoimintamalli ja se on ollut niin kuin, siinä tuottavuutta on päästy niin kuin kehittämään joka vuosi. Joka älypuhelin, mikä tehdään, vähän halvempi valmistaa kuin se edellinen. Sen sijaan korjauspalveluissa on niin kuin vaikeampi lisätä sitä tuottavuuskehitystä, että siihen tarvitaan satsaamista. Toki, että kun meillä on modulaarisempia tuotteita, niin voidaan myös helpommin, nopeammin korjata. Eli pitäisi satsata korjauspalvelujen tuottavuuden kehittämiseen. Meidän pitäisi varmasti antaa jotain taloudellista tukea näille yrityksille. Se on tietysti hirveän vaikea tukea niitä niin paljon, että siitä tulisi kannattavaa. Korjaamisesta tulisi niin kuin selvästi kannattavampaa kuin uuden tai halvimman uuden ostamisesta. Arvonlisäveroa voidaan alentaa. Tämä on yksi keskustelu. Palvelusetelit on toinen, jossa on ajateltu, että voidaan vähän tilapäisesti niin kuin stimuloida niitä markkinoita. Koska yksi hyvin tärkeä pointti, jonka tekijä, joka erottelee sen kuluttaja, joka korjaa siitä kuluttajasta, joka ei korjaa, on kokemus. Eli ihmiset, joilla on kokemus korjaamisesta, joko itse tai korjauspalvelun käytöstä, on taipuvaisempia korjaamaan ja käyttämään myös korjauspalveluja. Eli että meidän pitää satsata aika paljon, että ihanteellistahan olisi, että uusien tuotteiden hintoja nostettaisiin niin paljon, että korjaaminen kannattaisi aina. Mutta sitä odotellessa nyt tehdään näitä muita toimenpiteitä. Just näin. Joo, mullakin on tapana aina, kun mä käyn viemässä vaikka kengät suutarille, niin sitten somessa riemuitsen siitä, että olipa edullista ja olipa helppoa, koska tässä on just tämä porttiteoria, että kerran käyt korjaamassa, niin sitten tulee semmoinen, että ei tämä ollutkaan niin jotenkaan outoa. Mutta tuossa on just tämä, että kun jos uutta rakennetaan tehtaissa silleen, että tulee sarjatuotantona paljon ja sitten taas korjaaminen on ihmisen työtä, että se tarkoittaa käsityötä, niin sitten ihmisen työ on nykyään niin paljon kalliimpaa kuin tämmöinen tehdastyö. Ja sitten etenkin, jos sitä tehdastyötä tehdään jossain muualla kuin Suomessa ja sitten Suomessa on työntekijämaksut tietenkin korkeammat, niin tässä on tällaisia isoja taloudellisia haasteita. Mutta eikö se ole vähän silleen, että sitten kun se ongelma sanotaan ääneen ja määritellään, niin sitten sitä on paljon helpompi lähteä ratkaisemaan kuin, että se on vaan semmoinen epämääräinen, hähmäinen, vellava möykky. Kyllä, ja jos nyt vaikka ajatellaan just tutkimusta ja tuotekehitystä, kuinka paljon on niin viime vuosina satsattu tutkimukseen ja tuotekehitykseen, joka koskee korjaamista? No eipä juurikaan. Tai onko insinööri, jotka on koulutettu korjattavuuden tai korjaamisen asioihin? Eli se koko alue on ollut näkymätön yhteiskunnassa ja tarvitaan nyt aika paljon toimenpiteitä, että se saadaan taas niin näkyväksi ja toimivaksi. Joo, EUsta mä odotan erityisesti sitä Right to Repair-direktiiviä, joka takaisi vaikka sen, että olisi niitä varaosia. Että sitten jos ostaa jonkun asian ja sitten on 2 vuotta vanha, niin yhtäkkiä ei olekaan varaosaa, jolla pystyy sitä korjaamaan,
Niin se ärsyttää ja mä en usko, että kuluttajista kukaan on sitä mieltä, että ei haluaisi tätä, koska kaikki tietenkin haluaisi mieluummin, just nimenomaan kuten sanoit, niin kestäviä tuotteita, jotka tulisi sitten loppujen lopuksi käyttökerroiltaan edullisemmaksi. Joo, tämä korjaaminen on tosi kiinnostava juttu ja toivon, että se lähtee niin kuin nyt kovaan nousuun. Seuraavaksi Timo Huhtamäki tulee kertomaan meille siitä, että miten digitalisaatio mahdollistaa kiertotaloutta. Joo, kiitos paljon. Aletaan päässä selkeästi vauhtiin. Tässä on tämä systeemistä muutosta ja Anni kuvasi hyvin niin kuin kaupan roolia. Niin mulla sitten halusin yhteen kuvaan tiivistää sellaista murrosta. Jos me ajatellaan sitä, että kauppa ja kuluttaja kohtaa kiertotalouden, niin tässä oli hyvin kuvattu sitä, että tavaran tuottaminen ei koskaan ollut niin halpaa maailmassa kuin se on tällä hetkellä, huolimatta jopa tästä inflaatorisesta ympäristöstä, joka meillä tällä hetkellä on. Niin tämähän on johtanut siis sellaiseen tilanteeseen, että ihmisten tavaratase, siis kuluttajien tavaratasehan on siis korkeampi kuin se on ollut koskaan. Siis meillä on enemmän nukkuvaa tavaraa kuin voisi kukaan kuvitella. Ja sitä tilannetta, kun lähdetään miettimään sitä isoa murrosta, joka kaupassa tällä hetkellä on, ja katsotaan vielä erityisesti aikaa eteenpäin, niin me nähdään tämmöinen iso vaihesiirtymä siinä, että tämä käytyn tavaran kauppa, sehän on nyt jo hiljalleen kasvanut. Se on 20% tullut ylös joka vuosi, ja estimaattien mukaan se tulee menemään vielä voimakkaasti tästä ylöspäin. Ja siellä on villeimmät arviot, muun muassa EQT Growth on jossain kohtaa pääomasijoittaja sanonut, että vaatteessa se voi olla 30% kokonaismarkkinasta tuolla 2030 vuonna. On ajateltu, että Global Datan mukaan esimerkiksi vaatteissa, niin se tulee aina tuplasti isompi tämä kierrätysmuoti kuin uuden tavaran myynti. Ja se tulee ajamaan kaupan ja kuluttajat sellaiseen tilanteeseen, että tämä tavaratase toivottavasti pikkusen pienenee, että ihmiset laittaa nukkuvat tavaransa liikkeelle. Samaan aikaan tulee aika iso paine siihen, että uuden tavaran myynti tulee alemmas. Oli siinä sitten taustalla tämmöisiä ajureita, mihin Eva viittasi äsken, että rupeaa alvit nousemaan esimerkiksi, tai sitten regulaatio Euroopan unionista ajaa siihen suuntaan, niin samaan aikaan sitten tuo käytön tavaran kauppa kasvaa. Ja se herättää meillä tietenkin sen kysymyksen, millainen tulevaisuus meillä on kaupassa sitten siinä tilanteessa, että meillä on kolmannes on käytön tavaran kauppaa. Tässä on sikäli niin kuin mä en näe tätä millään tavalla uhkana, mä näen tätä hienona mahdollisuutena jo senkin takia, että kaupallahan on erittäin vahva kuluttajasuhde tällä hetkellä. Heillä on infrastruktuuria paljon olemassa, heillä on kykyjä kasvattaa second hand tuotteiden kuola-arvoa, jos voi tämmöistä termiä käyttää. Et siinä on paljon isoja mahdollisuuksia, mutta yksi sellainen haastepuoli tässä on tietenkin se, että millä me saadaan kuluttajilta tämä nukkuva pääoma liikkeelle. Ja jos me ajatellaan sitä tällä hetkellä vielä lukujen kautta, niin toi tavaratasettahan ei ole kukaan mitannut, mutta toi uusien käyttötavaroiden markkina on Suomessa noin 20 miljardin euron potti. Ja se vastaa tuommoista noin 4 000 euroa per suomalainen. Ja toi käytön tavaran kauppa on siitä vasta muutama prosentti. Eli 98% voi ajatella kokonaiskulutuksesta on tätä uuden tavaran ostamista. Ja sitten tietysti vielä tästä tekee hauskemman se, että varsinkin tiedemiehet ja naiset lähtee tätä asiaa tutkimaan, niin toihan ei näy bruttokansantuotteessa valtaosin tuo käytön tavaran kauppa, että se on piilossa tapahtuvaa taloudellista aktiviteettia ja silloin kun siihen oikein päästä kiinni, niin sitten tullaan myöskin tähän verokertymäasiat. Valtaosahan siitä tapahtuu niin kuin verokertymän ulkopuolella kuluttajien välisenä kauppana ja sitten tämä yritysten rooli on siinä vielä verrattain pieni. Et me ollaan aika ison tämmöisen vaihesiirtymän edessä ja nyt sitten tietenkin mua itseä kiinnostaa se, millä tavalla me voidaan edesauttaa sitä, että maailma menisi tuohon suuntaan, että me olisi enemmän käytettyä ja vähemmän uutta ja kyllä mä nyt sen heitän tässä, mun mielestä olisi tosi relevanttia se, että uuden tavaran myynnin yhteydessä kommunikoitaisiin esimerkiksi sitä jälleenmyyntiarvoa. Jos mulla on 100 tuote, millä on hyvä kiertotalouskelpoisuus ja 80 tuote, millä on hemmetin heikko kiertotalouskelpoisuus ja 2 vuoden päästä, kun sä oot pitänyt sitä kunnossa, niin 100 tuotteessa saa 80 tai 70 ja 80 tuotteessa saa vaikka 20, niin kyllä siinä niin kuluttajalla jonkunnäköinen lamppu pitäisi syttyä sen suhteen, että kumpi mun kannattaa ostaa niin kuin pitkässä juoksussa ja tällä tavalla mun mielestä ostamalla tämmöisiä tuotteita, jälleen myymällä niitä, niin kansantalouteen vapautuu myöhemmin myöskin kiertotaloustuloa, joka ei valu täältä ulkomaille, vaan pysyy Suomen ekosysteemin sisällä. Ja mun mielestä puhutaan silloin niin kuin varsin terveestä siirtymästä taloudellisessa mielessä ja myöskin ihan tämän ympäristöongelmien ja ilmastonmuutoksen vastaisen työn edistämisessä. Tähän mä ehkä haluaisin päättää ja heittää ajatuksen ilmoille, että ajatellaanko vähän liian pienesti näitä, pitäisikö tehdä vain niin kuin radikaali
radikaalimpia reformeja, me saadaan ihan oikeasti tämä laiva kääntymään. Totta. Heti tulee mieleen, että lasten vaatteet ja vaikka lasten vaunut on sellaisia, missä ihmiset tosi paljon miettii sitä jälleenmyyntiarvoa. Että sä oikeastaan ajattelet sen vaan, että maksu tämä takki 20 €, koska mä tiedän, että jos mä ostan 100, mä saan tämän 80 myytyä, jos se on tarpeeksi laadukas. Mutta sitten jos se on jotain aivan sellaista bulkkiin, niin sit sitä ei saa myytyä. Ja niin se on se ehkä just, että ihmiset ajattelee monia käyttövaratuotteita ja kulutustuotteita. Ne pitäisi ajatella investointihyödykkeinä. Tässä Minna Halme, professori, sanoi tämän, että tämä ei mun keksimä, mutta hän on niin kuin erittäin oikeassa siinä. Tässä on nyt niin kuin korvien välisen käyttöjärjestelmän muutoksesta myöskin kysymys. Ja toi tavaratase on mun mielestä aivan loistava termi. Sä oot itse asiassa puhunut joskus siitä, että niiden pitäisi niinku, opetella myymään myös. Että kaikkien pitäisi olla sekä ostajia että myyjiä ja miettiä vaikka, että mihin aikaan vuodesta mä laitan vaikkapa lasten vanhat sukset myyntiin ja tällaisia. Että ei niitä kannata laittaa sinne kesällä. Että vaikka sulla olisi sellainen into, että nyt kesälomalla mä tyhjennän tämän varaston, niin oikeasti pitäisi aina vähän miettiä, että milloin mä heitän nämä myyntiin. Niin kiertotaloudessa on selkeitä kohtaanto-ongelmia, jos mietitään tätä kuluttajan roolia. Niin hyvä esimerkki, Helsinkiin tulee noin luokkaa 20 000 opiskelijaa joka kesä, kun ne on saanut valintakoetulokset ja rupeettiin kämppää. Ja rahat on finaalis, eikö vaan? Ja silloin käytetyn tavaran markkina kohtaa ihan valtavan kysyntäpiikin ja samaan aikaan sitten tarjonta on erittäin alhaalla. Ja tavallaan tämä on niin kuin yksi esimerkki siitä semmoisesta tilanteesta, että meillä ihmisten pitäisi laittaa just silloin ne tavarat myyntiin, koska ne menee niin äärimmäisen hyvin kaupaksi. Tämä sama näkyy uuden tavaran kaupan sesonkien yhteydessä. Ihmiset ostaa ensin uutta ja selkeän laittaa myyntiin käytettyä ja sitten alkaa olla sesonki ohi. Eli tämä kiertotalouden kohtaanto-ongelma on mielestäni hyvin niin kuluttajalähtöisesti ratkaistavissa. Se on ihan tietoisuuskysymys. Joo. No hei, puhutaan tuosta verotuksesta vähän, koska sitten jos meillä oikeasti kasvaa se käytetyn tavaran myyminen noin paljon ja toivotaan, että näin tapahtuu, niin tällä hetkellähän tuohon liittyy paljon sellaista, että tavarat vaihtaa omistajaa ilman, että mitään veroa maksetaan siinä välissä. Ja kyllähän me joka tapauksessa tarvitaan tulevaisuudessa verokertymää, niin onko sinulla jotain niin mielipidettä siitä, että miten tämä voitaisiin järjestää tulevaisuudessa? Joo, mielipiteet on tietenkin, ja tämä on tämmöinen tietysti verojärjestelmän muokkaaminen on aina sellainen, että jokainen hyve on aina kahden paheen puristukset, ongelma tuppaa siirtymään sitä aina seuraavaan paikkaan, mutta jos mä nyt ajattelen, Eva puhui tästä uuden tavaran hinnan noususta, eli kyllähän se niin kuin yksinkertaisena logiikkana se, että uudella tavaralla on enemmän arvoa, niin se mahdollistaa vahvemman second hand -markkina ja sitten vahvemman business case ja ylipäätään vahvemmat insentiivit sitten tuonne korjauspuolelle. Se on ihan selvä asia. Mutta tällä hetkellä meillä on tilanne se käytön tavaran kaupassa, niin valtaosa on verotonta kuluttajien välistä ja sitten yritykset, jotka tässä operoi, vaikkakin ne kasvaa nopeammin kuin se kuluttajien välinen markkina, niin siellä ollaan marginaaliverotuksen piirissä, eli siitä myyntivoitosta, että jos sä myyt mulle 10 ja emme myy sitten 12 € sun tuotteen ulos, me saa 12 € maksetaan marginaalivero, niin silloin periaatteessa tämä siirtymä kuluttajien välisestä kaupasta tänne manageroituihin malleihin, jos on firma välissä, niin se nostaa jo verokertymää siinä, että tämä marginaalivero kasvaa. Mutta kyllähän tässä paljon liittyy kiertotalousliitännäiseen työhön myöskin, että kyllä tämä verojärjestelmä pitäisi oikeasti remontoida niin kuin tosi kunnolla ja kokonaisvaltaisesti kiertotalouskuntoon. Ainakin itse näen näin, että tämä kiertotalousliitännäinen työ on tietysti yksi, että joskus olen sitä miettinyt, että jos on yksinhuoltaja-äiti vaikkapa Helsingin Itäkeskuksesta ja hän laittaa asiat rinnakkain, että vienkö lastenvaatteen vetoketjun vaihtoa, maksan 70 siitä tai ostan kiinalaisesta verkkokaupasta samaan hintaan vastaavan, kumman päätöksen hän tekee. Ja sitten sen suutarin, jota on joku 200 Suomessa, Eva mulle kertoi Lämpiössä tuossa, että niidenkin business case siinä, että sulla on 70 saat vaikka siitä vetoketjun vaihdossa, menee alvii 24 yhteisövero ja sen jälkeen sitten pääomatulovero tai ansiovero, 2/3 on veroja ja sitten pitäisi maksaa siitä kaikki vuokrat ja vastaavat, niin meillä on tämmöinen kiertotalouskiila tietyllä tavalla verotuksessa edelleen. Eli kyllä meidän pitäisi nähdä mun mielestä kiertotalousliitännäinen työ jollain tavalla. Siitä pitäisi luoda jotakin kannusteita, on ne sitten verokevennyksiä, alviin liittyviä asioita ja jotakin muuta, jotta me saadaan taas käännettyä tätä laivaa. Siirrytään yleisön kysymyksiin ja voidaan jatkaa näistä samoista teemoista. Kaikki saavat seuraavaksi vastailla. Tuohon äskeiseen liittyen niin mä ajattelin kysyä ehkä Annelta ensimmäiseksi, että millaista lainsäädäntöä kaupan alalla toivottaisiin, että kaupat voisivat tarjota kuluttajille niin näitä kiertotaloustuotteita. Että mitä kaupat tällä hetkellä toivoo? No varmasti
kaupan alan toimijat osaa vastata tähän parhaiten, koska itse en ole kaupan alan toimija, vaan kiertotalousihminen. Mutta tässä hankkeessa, mistä mainitsin, niin siinä on esimerkiksi tullut esiin kilpailulainsäädäntö, jota tulkitaan ja joka on hyvin tiukka yhteistyön tekemisen suhteen. Tästä voi tietysti tulla kysymys, että mitä sillä on väliä, mutta koska me tarvitaan näitä yli sektorirajojen ylittäviä yhteistyömalleja, ekosysteemiä, mistä ollaan puhuttu, niin silloin se tulee äärimmäisen ongelmalliseksi, koska se kilpailulainsäädäntö kertoo meille, että ei saa tehdä tämän tyyppistä liiketoimintaa kehittävää yhteistyötä. Eli tämä on yksi ihan selkeä, josta toivoisin, jos siellä on joku asian päällä istuva kuuntelemassa, että lähdettäisiin tarkastelemaan ikään kuin tämmöiset kiertotaloussilmälasit päässä kilpailulainsäädäntöä. Ja sitten toinen on myöskin kuluttajasuojalainsäädäntö, eli että siellä on tietysti niin kuin kuluttajaa suojaa, niin kuin termikin kertoo niin hyvin vahvasti, mutta sitten tavallaan ne vastuuasiat, jossa haluat lähteä kaupan alan toimijana käytetyn tuotteen uudelleenmyyntiin, niin se voi alkaa arveluttaa, että siellä on sellaiset sanktiot ikään kuin vaarana tulla, että se riski yksinkertaisesti kasvaa liian korkeaksi ja sä päätät, että ehkä mä pysyttäydynkin tässä uuden tavaran myynnissä. Joo, toi on kyllä ymmärrän. No, mihin tällä hetkellä pitäisi investoida? Tällainen laaja, helppo kysymys. No, mä voin sanoa omasta näkökulmasta sen, että jotta kiertotalous saa polttoainetta, niin meidän pitää saada se nukkuva tavara liikkeelle. Että kyllähän tämä infrastruktuuri, jolla ihmiset saadaan myymään, on ne sitten helppoja tapoja kerätä näitä kaikista ympäristölle haitallisimpia uuden tavaran tuottamisen mielessä siis olevia tuoteryhmiä. Jos ajatellaan just mitä on tapahtunut elektroniikassa, vaatteissahan meillä on hyvin pieni tai matala penetraatio vasta keräämisessä Suomessa, sitä pitäisi laajentaa. Sitten siellä on paljon pieniä kategorioita, urheiluvälineitä ja kodin pienesineitä ja niin edelleen, jossa potentiaali tällä kierrätysmarkkinoilla olisi äärimmäisen korkea, jos me saataisiin niin sanotusti nostettua pilveen se tavara, mikä ihmisillä lojuu tuolla käyttämättömänä. Niin mä näkisin tämän kyllä ihan ehdottomasti tärkeänä sen valtavirtaistumisen esteen poisteena. Joo, Eva. Ja tuohon perään sitten taas lisäksi näkisin, että kyllä ihan kaikkein tärkeintä, joka on se pohjaisen edellytys, on ne kestävämmät tuotteet. Eli jos ne tavarat on roskaa jo syntyessään, niin niille ei sitten välttämättä tee mitään. Tuosta vetoketjuasiasta voisin semmoisen pienen kommentin tehdä, että olin ostanut yhden takin itse asiassa yhdeltä korjausompelijalta ja 10 vuotta myöhemmin vein sen toiselle korjausompelijalle, joka ei maksanut 70 vaan 40, voin kiinnostuneille kertoa, missä sijaitsee. Ja hän vaihtoi siihen mun takkiin semmoisen vetoketju, joka ei mene rikki. Semmoinen on keksitty kyllä. Sitä ei vaan ole käytössä. Ja sitten mä oon nyt tyytyvästi pitänyt 10 vuotta sitä takkia. Se alkaa ehkä muualta jo vähän hajota, koska se on siis 30 vuotta vanha laskettelutakki, mutta se vetoketju ei ole kyllä hajonnut, että sen voin sitten lahjoittaa lapsille, kun kuolee. Upea perintö. Tykkään tästä. Ja oikeastaan tuohon voisin vielä lisätä, Eva toi jo aikaisemmin näitä ikään kuin, että mitä voitaisiin korjausseteliä ja tämän tyyppisiä asioita, että millä lähdetään kiihdyttämään sitä halua korjata. Ja sitten mä näen, että kyllä se osaaminen sekä siellä ikään kuin korjaajissa on olennainen, jos miettii kaupan alan toimijoita myöskin, ja että lähdettäisiin tällaiseen ekosysteemimalliin, missä se tuotteiden pitäminen kierrossa olisi arkipäivää, niin se tarkoittaa myös henkilökunnalta uudenlaista osaamista. Eli että miten sä pitsaat sitä, miten sä kerrot siitä, ja juuri tämä ajatus siitä investointihyödykkeestä, se on mielestäni hyvä termi. Eli että miten saadaan ikään kuin heti siinä, kun sä meet kauppaan, niin heti siinä ostotapahtumassa, että no itse asiassa tämä on ikään kuin osa tällaista loputonta kiertoa, eikä niin, että se on vaan se yksittäinen ostotapahtuma. Eli osaamisen puolella paljon, ja toki sitten vielä se, että miten me voidaan lähteä sitä laajempaa mielenmuutosta näin meidän kaikkien kuluttajien kesken, että minkä tyyppistä viestintäkampanjaa ja rohkaisua ja ikään kuin
Ja toi on musta hyvä, että kun sä sanoit, että sä sometat aina niistä, koska mä näen, että semmoinen kulttuurinen muutos tarvitaan. Just kuuntelin tuossa yhtä podcastia, jossa puhuttiin, että Meksikossa vielä käytettyjen vaatteiden pitäminen tai ostaminen on ikään kuin, että se on vain merkki köyhyydestä. Eli siellä vielä se tavallaan trendi on tulossa. Niin tällaisillahan on ihan valtava merkitys, että miten se nähdään niin kuin kulttuurisesti. Totta, ja mun mielestä se kulttuurinen muutos on nyt alkanut todella isosti levistää Suomeen, koska nykyään ihmiset lisoilee sillä, jos noilla on käytettyä vaatetta yllä. Että semmoinen uuden ostaminen, niin sitä ei kyllä todellakaan enää pidetä ainakaan mun kuplassa mitenkään sillä, että vau, vaan enemmänkin, että laiskaa ja vähän mielikuvituksetonta. Eilen oli hyvä, oli median tavallaan tässä kertaloussuhteesta, jos vielä nostaa, niin kyllä heilläkin mun mielestä on vielä matkaa kuljettavana. Kato, oliko se pikaruokaketjuihin liittyvä tämä, kun poistetaan näitä kertakäyttöastioita tai kertakäyttömukeja ja muuta sieltä, niin tavallaan, että olisi sellainen, että ihmiset voisivat käyttää sitä samaa. Niin ihan meillä on kaikissa premium-luksusravintoloissakin ollut jo ja hotelleissa mennään samoihin lakanoihin, missä on muut nukkunut. Siinä on tämmöisiä termejä, että nyt EU pakottaa ja nyt ihmiset joutuu ja tällä tavalla tämä kielenkäyttökin on jo vähän tämmöistä niin kuin lineaaritalouden kielenkäyttöä, että pitäisi jotenkin myöskin median tavarasuhteen muuttua. Meillä on siellä hyvin niin kuin vanhan maailman viulu soi sitten vielä näitä asioita. Todellakin. Joo, eilen oli just Ylellä tämmöinen just tämä otsikko, että nyt joudut syömään samoista astioista, mistä edeltävätkin ovat. Sitten vaan, että niin, että se on aika tavallista, että mikä uutinen tässä. Joo. Emmy kiinnostaa ihmisiä tietenkin hirveästi, koska kun on tätä pikamuotia hirveästi ja se on tosi halpaa ja sitten se parhaimmillaan tai siis pahimmillaan on halvempaa kuin se, että ostaa second handia, niin miten Emmy on onnistunut tässä liiketoiminnassaan? No me ollaan oltu ensimmäisenä tietysti liikkeelle ja kiertotalousyhtiöillehän on tyypillistä, että tämä on pitkä polku. Tämä liittyy laajemmin myöskin sitten rahoitusmarkkinoihin, jos niistä jää aikaa, niin voidaan puhua myöskin siitä, mutta tyypillistä on, että kun tehdään kaikki alusta asti ja tehdään tämmöinen reverse logistics, eli uniikkituotteet käsitellään vastaan, kaikki käsitellään, siinä on ihmistyötä, joudutaan tekemään kaikki varastohallintajärjestelmät, tietokannet ja niin edelleen, niin se vie oman aikansa ja me ollaan Impactisijoittajien vetämänä, kiitos heidän, niin investoitu tähän yhtiöön useita miljoonia euroja vuosien varrella ja ollaan edelleen markkinajohtaja Suomessa, mutta kyllähän tähän alaan liittyy niin kuin se, että jotta tämä sitten kannattavuus nousee, niin pitää tuon kiertotalousasteen, mikä tuossa kuvassa näkyy, niin sen täytyy tietenkin nousta ja niin sanotusti likviditeetin parantua markkinassa. Eli kysyntää ja tarjontaa täytyy syntyä, jotta tavara oikeasti siellä kiertää ja siihen myöskin Emmy-liiketoiminta tähtää. Me ollaan hyvin lähellä kannattavuutta jo tänä vuonna, että ollaan menty hyvää suuntaan ja koko ajan tietysti liiketoiminta kasvaa voimakkaasti, mikä on edelleenkin hyvä asia. Mutta kyllähän tähän liittyy tämä rakenteellinen puoli, että jos ajatellaan uuden tavaran kauppaa, missä vaikka vaatteella on 5-60% kate tuolla vähittäiskaupassa ja siitä sitten ruvetaan maksaa markkinointia ja investoimaan henkilökuntaa, osaamisen niin edelleen, niin käytön tavaran kaupassa puhutaan 20% näissä manageroiduissa malleissa 20% myyntikatetasosta, niin kyllä meillä on tietyllä tavalla niin kuin on erilaiset pelimerkit käytössä, eli pitää luottaa tähän rakenteelliseen muutokseen ja se kyllä tarvii niin kuin mun mielestä koko yhteiskunnan nyt, että me katsotaan pikkusen pidemmälle ja laitetaan tämä homma vauhtiin. Niin Eva, sä oot puhunut siitä luottamuksesta ja se oli minusta tosi hyvä pointti, että se on oikeastaan niin kuin hirveän tärkeä. Joo, tämä on tosiaan tärkeää, että tämä on näkisin juuri, että nämä edellytykset kuntoon on se olennainen asia. Totta kai kaiken pitää edetä yhtä jalkaa, että jos meillä on hirveän korjattavia kalliita tuotteita markkinoilla ja sitten kuluttajat ei osta niitä eikä ole palveluja, niin se olisi ongelma. Mutta ennen kaikkea näkisin, että kuitenkin tämä edellytykset pitäisi pistää kuntoon. Sitten tästä pitäisi viestiä todella isosti, että koska tämä on 180 asteen käänne siihen entiseen. Ja ehkä niille ihmisille, jotka on tätä kehittämässä, se ei näyttäydy 180 asteen käänteenä, koska sitä on tehty pikkuhiljaa. Mutta sille yleisölle, joka ei ole kuullut tästä mitään, niin
tämä on niinku todella yllätyskäänne taloudessa ja se vaatisi niinku sen ikään kuin huomion, jota tämmöinen merkittävä 180 asteen käänne talouden logiikassa ikään kuin ansaitsisi. Eli siinä mielessä myös niin toivoisin, että me kaikki nyt puhuttaisiin tästä mahdollisimman paljon, kerrottaisiin mistä on kysymys siitä, että me ollaan menossa kohti oikeasti parempaa tulevaisuutta, jossa meillä on kestäviä tuotteita. Me ollaan niin siirtymässä pois semmoisesta kertakäyttökulttuurissa. Ja siihen tarvitaan juuri, että ne kaikki palikat on paikallaan ja sitten se viesti. Tähän voisi oikeastaan vielä jatkaa tuohon, mitä Eeva sanoi, että tässä todellakin on kyseessä talousmallin muutos ja murros. Ja musta tuntuu, että kun on toiminut kiertotalouskonsulttina koko sen ajan, kun sitä markkinaa on Suomessa ollut, eli noin 10 vuotta, niin vasta oikeastaan nyt aika hiljakkaan ollaan lähdetty siihen tavallaan, tai se ymmärrys on ikään kuin kasvanut siitä, että me puhuttiin paljon sieltä niin kuin tehokkaammasta jätteen ikään kuin käsittelystä ja kierrätyksestä. Ja nyt sitten, mitä Suomellakin on kiertotaloustavoitteet, että siellä niin kuin lausutaan ääneen se, että tästä todellakin tulee talouden uusi perusta. Ja siinä on ehkä hyvä muistaa se, että me ollaan tätä lineaaritaloutta ikään kuin ruuvattu ja liinattu ja kehitetty vuosikymmeniä. Tai jos mistä nyt haluaako lähteä sieltä jo teollisesta vallankumouksesta, että miten tätä yksisuuntaista ikään kuin toimitusketjua ja tuotantoa on niin kuin fiksattu kuntoon. Ja nyt kun meidän pitää niin kuin löytää ne käänteisen logistiikan tavat kustannustehokkaalla tavalla, löytää uudelleen valmistukselle ikään kuin prosessit, metodit ja sitten vielä totta kai sitä kysyntää, niin tämä vaatii niin kuin Eva sanoi, että kaikkien pitää mennä ikään kuin linjassa, että kaikkia nappuloita pitää ruuvata ja mä aina sanon, että se on se kauneus ja kauheus, koska meidän pitää saada kaikki katsomaan samaan suuntaan. Mutta me pystytään tähän, kun me saadaan vaan lisää niitä taloudellisia insentiivejä, että mun mielestä se mielenmuutos on jo hyvinkin vahvasti menossa. Että yhden tutkimuksen mukaan siinä oli ikäluokka, siinä oli about 10, niin kun miettii iän näkökulmasta, että siinä oli 10-vuotiaista 40-vuotiaisiin, niin heistä yli 60% sanoi, että valitsee mieluummin käytetyn, taisi olla just vaatteista kysymys. Joo, käytetyn vaatteen kuin uuden. 62, se on mun mielestä aika hieno luku. Ja kun tämä lähtee tästä lumipallomaisesti kasvamaan, niin et mehän päästään kyllä sinne, mutta se ajatus tosiaan siitä taloudesta, verot ikään kuin järjestelmän uusimisesta ja näin, niin se kyllä tarvitaan tässä. Ja sen porukan ostovoima kun nousee, niin saattaa olla, että se vaikutus on aika iso. Niinpä. Ja nythän siellä on vielä aika pieni ostovoima täältä Z-sukupolvella, että ei ole paljon ylijäämää liikkumavaraa, mutta sitten kun on. Joo. Ja ihan samalla tavalla, oliko toi verkkokaupan barometri, vastuullisuusbarometri, niin muistanko nyt oikein, että 77% ihmisistä haluaisi ostaa korjattua, käytettyä elektroniikkaa, jos heillä olisi niin kuin varmuus siitä, että okei, että tämä on ikään kuin samoilla takuilla ja että se on niin kuin toimivaa. Eli palataan taas siihen luottamukseen. Kyllä. Niinpä, joo. Ja tavallaan nyt nämä takuehdot ja nämä muut asiat on myös niin kuin toki olennainen osa sitä. Niissäkin on varmaan vielä paljon miettimistä ja sääntämistä ja just tässä EUn Right to Repair-aloitteessa just niitä pohditaan ja säädetään. Kaikesta tästä päätellen niin alkaa tuntua siltä, että tämä kiertotalous ei ole enää missään tapauksessa mikään pienen piirin juttu, vaan mikään tällainen niin kuin Helsingin kalliolaiset hipsterit vain täällä vaihtelevat keskenään tavaraa, vaan oikeasti siitä on tulossa iso asia ja siihen jokaisen kaupan ja yrittäjän kannattaa jollain tavalla reagoida. Hei, kiitos erityisesti teille asiantuntijoille tosi kiinnostavista puheenvuoroista ja näkemyksistä ja kiitos katsojille. Tämä keskustelu oli osa TEMin ja ympäristöministeriön kiertotalousohjelmaa ja sen Hyvän kiertoon webinaarisarjaa. Sarjassa keskustellaan kiertotalouden vauhdittamisesta eri puolilla yhteiskuntaa kaivoksista kauppaan ja päättäjien pöydistä tutkimustyöhön. Seuraavaksi keskusteluissa ovat muun muassa kiertotalouspäätöksissä ja kiertotalous tulevaisuudessa.
Kiitos katsomisesta.